jätkä, täällä on vähän auton pesulla. No joo, katso. No. Vapun jälkeiset pesut näin, mitä siitä on, pari viikkoa. Sellaista. Joo, katso. Ei oo mitään kiirestä pidetty. No, ei tällä mitään muuta tarvitse tälle autolle tehdä. Ei. Se on jokkisauto, niin kyllä se saa olla vähän tällainen lommoinen. Joo. Et sä vie tuota akselin siirtoa on niinku tehnyt. Akselin siirtoa? Niin. En mä oo vielä. Sellaiseen hullutukseen en oo vielä lähtenyt. Ei mitään. Kestäis täytyy päivä joskus. Joo. Mennäänkö? Okei! Moro! Moro. Mitä? Mennään! Mä en tiedä Savoista, joka kertoo. Sä oot vähän pirssiä päivittää nyt. Mä päivitin piirsi. Pesin viton pitkästä aikaa, kun mä kävin hakemassa tätä äiriällä tätä autoa. Joo. Ajoin viton sinne pihaan ja kun äiti on perhepäivähoitaja, niin yksi mukula sitten sitä Olli, sä oot ostanut uuden auton. Mä tein kun mä pesin sen vain. Tässä vissiin vähän useammin pestä. Oi ehkä. Ehkä tuli kiinni, mutta ovi oli auki. No niin justi. No niin, nyt ovi kiinni. Motiivi taas. Mä sanoin Roopalle, että pistää kiinni. Tässä on kyllä taas motiivi, tiedä kyllä mihinkin. No kyllä mä sen tiedän. Roopen pitäis pelata. Ciao. Tuli vihreä! Tuli vai vihreä? Se on semmoista vähän se kesällä tuolla niin. Ensi kerralla vaikka mä sanon, että näyttää vihreä, niin katso sitten tielle päin vai Tiedätkö se mitä? tulee tilanne. Jos ei tässä olisi sellainen automaatiohomma, niin me ollaan tuolla peräkärryllä. Niin on. Olis käynyt kyllä korollat. Olis käynyt kyllä joo. Okei. Tie 44. Honkajoki. Menemmekö pesämään? Ei mennä pesämään, laitetaan sitä vähän ohitte kankaan päähän. Ja kuulemme kankaan päästä tiistaipäivänä. Kuule, mennään VS-hoville ja morjestamaan sinne. Jos se tekis meille pakosarjan siihen E46, mistä nyt tehdään ensi kesällä autoa niin siihen pakosarjaan. Joo. Sulla on vähän muutakin pakosarjaa siellä mukana. No joo, mulla on semmonen erikoinen virityssarja tuolla, mikä ne oikein viritetyt teokset, niin jos Ville tekisi siitä sitten vähän paremmin, niin viedään se sille. Se on aika kätevä käsistänsä kyllä noiden pakosarjahommien sun muiden kanssa, kaikkia imusarjoja, mitä kaikkea se on muokkailuja tehnyt, niin on melko näppärä kaveri käsistänsä, niin sen takia mennään sinne. Kyllä, mennään katsomaan mitä Villellä on meille tarjottu. Just näin. Ja hyvää päivää. Hyvää päivää. Olemme saapuneet kankaan päähän. Niin ollaan joo, Ville luokse tänne VSH Motorsportin tiloihin. Haluaako Ville vähän meille kertoa, mitä täällä tapahtuu mahdollisesti? Voin mä kertoa. Eli siis nyt tehän tulitte pakosarjan takia. Teen muun muassa niitä imusarjoja. No siinä on hyvä esimerkki yhdestä. Pakosarjakin tuossa on, mutta sinne ei hirveästi näe kuvat. Mutta sä oot tuon downpivinkin tehnyt. Joo, downpivin on tehnyt tuohon sen, mitä siinä on nyt tehtynä. No sekin on jo aika hieno. Tai todella hieno itse asiassa kyllä. Johtosarjoja teen, turvakaaria teen. Käytännössä kaikki mun paitsi koneistushommat, moottoreita teen. Ja niin, en mä tiedä. Kaikki autoihin liittyvä. Kyllä. Työkseni korjaan autoja ja sitten iltaisin ja viikonloppuisin tehdään kilpureita kautta katuharrastevehkeitä. Enkä mäkään tiennyt tosiaan, että Ville näitä turvakaarihommia tekee, niin meillähän tuli heti turvakaarihommiakin Villelle sitten. Pitää vähän siihen 46 muokata jotakin putkia, niin Villehän lupasi senkin tehdä ilman muut. Kyllä.
Eli jos epäröittää, että tekeekö, niin kannattaa ehdottomasti kysyä ainakin. Joo, kyllä. Hei, mulla tuli mieleen, kuule, ootko tehnyt ikinä Nissan Micrahan turvakaaria? En, mutta sekin onnistuu. No kuule, meillä olisi sellainen niin tulos ensi kesällä. Meidän ajaa Endurancea, sitä Micra-kappia ensi vuonna. Joo. Siinä on vielä kaaria, niin ei meidän varmaan tarvitse merta edemmäs kalahan lähteä, tuodaan se tänne. Joo. Kyllä, siis teen mihkä vaan ja olen tehnyt ne mitä on nyt tehnyt, niin itse mitottanut ja taitellut kaikki. Että Joo. pääkaarista ja sivukaarista lähtien. Niin. Tämähän meni hyvin. Hienosti. Tämä meni paremmin kuin hyvin. No meni. Kyllä. Jos epäröittää kysymyksiä, niin sut löytää mistä? Nettisivut on vshmotorsport.fi, Instagramin puolelta vshmotorsport, myös Facebookista löytää samalla nimellä ja nettisivulta löytää nyt ainakin puhelinnumeron, voi laittaa viestiä vaikka. Kyllä. Et mieluummin viesti tai sähköposti, kun tosiaan päivässä aikaa on huono vastata puhelimeen. Niin. Joo. Viestillä yhteyttä kysymään, niin löytyy vastauksia. Joo, kyllä kannattaa kyllä kysyä. Tulee yllättäviäkin juttuja vastaan, että mitä kaikkea tätä saa. Tosiaan piti tulla vain sen pakosarjan takia, mutta kyllä täältä nyt teetetään vähän muutakin työtä näköjäänsä. Kyllä. Kädenjälki on ainakin hienon näköistä, mitä täällä tällä hetkellä on. Niin. No sitä on kyllä kiva katsella, täytyy sanoa. Ja tosta näkee, jos haluaa katsoa, niin vieressä autosta hiukan johtosarjaa. Sinne on moottorijohtosarjan tehnyt ja tähänkin pitäisi turvakaaret vielä tehdä. Joo. Sitä nyt ei paljon näe sitä johtosarjaa sieltä, mutta vähän viitteitä. Kyllä. No tässä on ainakin vähän jotakin ja hyvin on näköisen merkitty. Joo, kaikki tosiaan, mistä mä saan helposti liittimen irti. No tosta näkee hyvin. Kaikki on merkattu ja kunnon suojasukilla ja sitten tietysti tarpeen mukaan vähän riippuu siitä, mitä asiakkaat haluaa, että mistä johdosta tehdään. Et joko ihan perusmakse kun omista aihioista tai sitten ihan toi Spec 55 tavarasta eli Reikemin johdosta. Että kaikki onnistuu. Kaikki onnistuu. Kannattaa kysyä. On 1,5 tuntia istunut pakkaasessa. No, hiljaa nyt. No, mä oon. Lavasikaa. Ja nyt saa niin sanottua lavasikaa kyllä jäsen aalattavalla. Kuinka tuolta niin suljettu pätkä? Meksiko. Meksiko. Joo, Joo. Se on tämä ilmastonmuutos, kun Meksikossa on vähän pakkaasta. mä löysin tällaisen. Okei. Tietokonehuoneesta. Mitä teet? Puretaan vähän noita systeemiä, niin saa viedä Tää on puhelin. kauhean pimeetä kuva. Mä en... Ja sä... Täällä on joku rulla, mistä piti kääntää. Tuo, kato. Nyt tapahtuu, joo. Noniin, joo. Joo, mennään Jonkunnäköistä systeemiä tapahtuu tuosta rullasta ainakin. puhallettavaksi ja maalattavaksi tosiaan, niin Sulla on siinä viimotteita systeemi. mulla on tässä tämmöiset aika hyvät systeemit. Joo. Tää on vähän lubrikanttia tuonne. Mitä se on? Mitä? Se on penetraatioöljy. Se on hyvä tavara. Oh. Roope ja Eeti varmaan tykkää lujaa, kun täällä kuvaillaan ulkopäin. Mitä hajoa näistä kamerayrityksistä vai mistä? Mutta varmasti tuo hyvää pätkää. Hyvä varmasti. Tohon vain paukkuu.
tää oli tän mallinen. Kuinka niin tekijänoikeus ja tuo musiikki sai tuossa. Mä en kyllä osaa tuolla radiaa vastaan. Varsinkin kun oli vielä tuollaista rakastele mua hiljaa musiikkia, niin Ja se oli sellaista. se oli sellaista. Okei. No se oli sun soittelista, siellä on vähän sellaista. Häh? Hetkinen. Joo. Tosissaan. Okei. Jätkä siinä. Pitkä päällä. Juu! Mitä niinku ruupalat? Tällaista pulttia, mikä on tuollaisessa Kettingin lenkissä, niin sellaista ruupalat. Okei. Voidaanko niinku moottorin nostaa pois? Joo. Okei, tuu vaikka kiskastelun valo. Okei. Just joo. Millainen päivä muuten sulla on huomenna? Niin, tää on musiikit tosiaan. Minä mun puheen. Meneeköhän tuo Antoni paskaksi, jos nostaa tuosta? Menee. Autorakentaja, sen voisi ottaa pois siitä. No ei periaatteessa. Mulla on tää kamera. Mä voin antaa sulle kyllä avaimen siitä. Mä voin antaa sulle avaimen. 2 ykkönen vai 2? Meinaatko? Isompi, pienempi? Isompi? Mä kerron tästä. Sun pitää jotakin. No moottori, ollaan nostamassa pois. Sellaista. Silläkö sä nostat? Joo. Okei. Hetkinen. Nyt lyö vähän. Täällä on. Joo. Jätkä, siinä on pumppa. No niin, menikö jo liikaa? No niin, joo. Hyvä kun nuu menee tuolta välistä. Paas se kameran kuva. Niin ruvetaan töihin. Pitäisikö mulla laittaa pois? Tässä. No mä käyn viemässä sen tunnin. Täällä on ainakin vielä. Okei. Okei. Kuinka? Menen. Älä kuvaa tätä. Älä kirjoita. Mitä? Mulla ei annettu hitsata nimen kuvaan. Joo. Tuo on vähän rakoita. Saisko sinne jonkun hitsikivenän siihen linssiin, niin sais Olli ostaa uuden linssin sitten. Periaatteessa. Lähtee kakaa. Lähteekö? Lähtee paljon kakaa. Pystyttää. Kakaa. Se on erittäin positiivista se. Joo, kyllä. Mihin mun On komia tuossa suikkas. Hieno. Mä tiedän, tää pukee kyllä. Varo vähän max speed. Tökit se. Kakkaa! Eikö sulla se rälläkkä? Mitä sinne? No ei se mahdu tonne väliin. No ei sitä sieltä. Vaikka itki sieltä. Näkis kuulemma unta. Tiedätkö? Anna sen nyt olla siellä. Ei niitä. Sinne menee maali kuitenkin päälle. Niin men. Lähdetään pois. Mikä tää? Se on tasoanturipyy. No saisko se? Periaatteessa. Tuus nyt pois sieltä.
Oho. Varmaan 100 kertaa sanottu, mutta nyt siellä on vahvikkeet kiinni ja sitten sais maalata hetken päästä ja. Menet niinku pitkän kautta ohi. Kyllä oikein hanne. Takaa pääsen sitä kautta. Se lähti nyt sinne. Otin ne pois. Pois silmistä, pois mielistä. Nyt mä vietän kameran pois. Vie vain. Mä en käy tällä vuodella linssiin. Heippa. Onko on joku ongelma? On, odotan hetken aikaa. Maksuhäiriölaageri. Oliko siihen äsken pitkään starttaukseen sulla mitään kommenttia, että mikä vielä? Joo, no ei lähde käyntiin. Mites mä pikkuusen koitan antaa sille cleaneriin? Vähän avittais. Niin. Saa suorittaa.